Hei, olen Kari Tikka ja olen säveltänyt uuden oopperan ja aion nyt esitellä ja kutsua sinut kurkistamaan hieman tähän oopperaan lähinnä sen musiikin kautta, mitä se musiikki kertoo tästä oopperasta. Ja kyseessähän on siis Rakkaus on väkevä kuin kuolema. Juhlat alkavat ja iloinen hääjoukko on tullut paikalle ja odotetaan sulhasta ja ennen kaikkea morsianta. Adam ja Eeva, eli nämä morsian ja sulhanen, hääyönä laulavat toisilleen. Tähän päälle tulee hyvin yllättävä kohtaus, alkaa kuoleman tanssi, syvät vedet, pimeät ajat edessä. Aina vain tilanne synkkenee ja dramatisoituu. Nyt aletaan pilkata Aadamia ja myöskin hänen vanhempiaan. Ja koko kuoro Eevan johdolla liittyvät tähän pilkkaan ja kiusaamiseen ja lopulta tappamiseen. Kaikki tuhoutuu.
alkaa toinen näytös kaikessa hiljaisuudessa. Kaikki on tuhottu, kuullaan Eevan ääntä jostain kaukaa. Kaiken tämän katastrofin keskellä ja sen jälkeen toisensa ja laulavat toisilleen, sinä olet minun ja minä olen sinun. Yhteisö löytää anteeksiannon, rakkauden ja laulavat pääteemaa. Rakkaus on väkevä kuin kuolema.